He luulivat palaavansa kotiin. Kipari, bensa tältä loppua. Silmät kiinni mulla! He erehtyivät. Se on hauskempi kuin nostaa käpällät ylös! Aukaisu! Wow! Tää on kai Afrikka. Ugh! Me tuoda iloa ja paljon onni! Sori! Varo vaan, luulen, että Moto tykkää susta. Mä haluun isoa. Mä haluun massaa. Kuka toi Frendis on? Vai onko se sun ahteris? Heidän on kaivettava esiin Onks tää mieletsi mesta vai ei? Barbarit! villipuolensa. Mä sanoisin, et ei. Operaatio turistirysä alkakoon. Oi ei! Mitä minä tein? Liikku, musaa. Somaa.